ja tervetuloa seuraamaan mun päivää. Tänään on 24.4. Joo. Ja tänään mä kuvaan My Dayn ja mä mennään nyt vaan mun kaverin Kiian kanssa. Saattaa olla sille, että me ollaan ainoat siellä salissa. Ainakin eilen kun me katsottiin, niin siellä ei ollut mitään muita niinku varauksia tai mitään ostopaikkoja. Tai silleen, että se oli vaan ne meidän paikat. Et saa nyt nähdä, että onko siellä tullut jotain muita vai ollaanko me siellä vaan kahdestaan. Mutta kello oli 21 yli. Mä oon tehnyt meikin, mun täytyy vielä harjaa hiukset ja laittaa vaatteet ja syödä ja pakkaa reppuja ja lähteä. Tämän päivän asu, kokonaisuus, suorat hiukset, tämmönen teepaita, jossa on raitoja, sitten tällaiset New Yorkerista asetut kollegehousut ja sitten vielä on ruppari. Mä pistin tämän sen takia, koska ulkona on vielä vähän kylmä, niin sitten illalla kun tullaan sieltä leffasta, niin mulla ei tuu niin kylmä sen takin alla. Ai mä puranin mun huuleen. Mutta siis mä söin nyt vähän näitä hapankorppua. Vähän. Ja neljä. Ja nyt mä vielä juon tätä mehukattimehua. Ja pesen hampaat. Hehe. Kaikki Adelen ihanat kaverit, minä taas täällä. Adele palauttaa matikakirja. Mä en sitten milloin vielä palauttaa. Meillä on nyt historiaa. Mä en uskaan mennä. Pelottavaa. Kiia tulee. Ja Kiiahan se siellä. Fraktiolle. Me syödään näitä. Mä pakotin. Oi, tää on sulle hyvä. Ai jaa, kiitos. Ootteks tekin mun kanssa samaa mieltä, että toi näyttää turistilta? Vielä kun sillä on tää kamera tossa niinku, sille jännästi. Mut joo, me mennään suunnitaan leffaan. Hemme kinkku. Ja tuolla on meidän kohde. Ääk. Oi tää vieren, oh my god, onks tää niinku? Iu. Mä en halua koskea. Mikä? Mikä on sun moti tähän hommaan, että sieltä seisottaa jo kaikki päivä? Me käveltiin äsken niinku tän ohi. Me käveltiin äsken tän K-Marketin ohi. Ja mä oon tässä Finkinossa ja sit Kiova sille. Ai niin, mun herkut! Ja mä oon tällaiset poppareet varmaan. Ja jotkia tässä on tyli ainoa. Tossakin.
My korsi. What is that? Otetaan nyt nää popparit. Tai siis mä otan popparin ja... Ei kun mikä tää on? Limu ja poppari. Siis oikeesti et ikinä arvaa mitä kävi. Siis... Mä oltiin tuossa leffoenossa, mä ostin popparit. Niin siinä meidän edessä on Tuuli, se laulaja. Ja Aarni. Mä huomasin se eka. Niin Kiia huomasi eka, ja sit mä olin vaan silleen, oh my god. Mä oltiin niinku ihan kirjaimellisesti niitä takana. Me ei mennyt uskoa. Me ei mennyt uskoa. Niin tosiaan, mä oon nyt nähnyt iltatoimet ja tulin tuolta juna-asemalta kello 10:15 ja mä rupeen katsoa Dynastiaa ja mä oon ihan koukuttunut tähän sarjaan. Mutta joo, siis oon tehnyt kaikki iltatoimet ja muuta, niin mä en vaan jaksanut oikeastaan enää kuvaa. Mä oon niin väsynyt, kun ollaan voi. Mä oon kävellyt tänään niin paljon, että mun jalkoihin sattuu. Mutta kiitos kun katsoit videon. Muista pistää isot peukut ylös, jos tykkäsit, ja kanavan tilaukseen. Hei hei!